Hyvää huomenta kaikille ja lämpimästi tervetuloa Orkla Sustainable Life Barometer tulosten julkistamistilaisuuteen. Ja lämpimästi tervetuloa myös sinne linjojen päähän. Mä voin kertoa, että täällä on sali täynnä ja mä olin hirveän positiivisesti yllättynyt siitä, että yleensä aina lasketaan, että semmoinen 20% ilmoittautuneista jää pois. Meillä oli 0, mikä on mun mielestä erittäin hienoa. Hyvä. Tänään tosiaankin ollaan käymässä läpi 5. Orkla Sustainable Life Barometer tutkimuksen tuloksia. Ja mä oon hirveän iloinen, että mä saan taas olla emännöimässä tätä tilaisuutta. Meillä on hyviä puhujia, kiinnostavia tuloksia. Vaikkakin tänä vuonna viime vuosista poiketen, niin tämän vuoden tulokset koskee nyt pelkästään Suomea. Eli konsernissa päätettiin, että ei tehdä tämmöistä yhteistutkimusta, mutta me haluttiin kuitenkin Suomessa, että meillä on se jatkuvuus, että ei jää yhtä vuotta väliin. Niin se pienenä taustana. Muutama käytännön asia. Hätäpoistumistiet löytyy tuolta takaa ja sitten tästä sivusta, eli salille olijoille. Ja kysymyksiä tosiaankin niin kuin meidän tekniikan maisteri tässä jo kertoi, niin kysymyksiä voi esittää aina, otetaan niitä aina näiden esitysten loppupuolella. Ja jos salissa on kysymyksiä, niin tosiaankin odottakaa mikkiä. Ja linjojen kautta voi laittaa chattiin kysymyksiä, me seurataan niitä tässä tilaisuuden mittaan ja otetaan niitäkin sitten mukaan tänne, jos on jotain. Agendasta sen verran, että aloitetaan pienellä keskustelulla Orkla Care Finlandin toimitusjohtaja Mika Kaarron kanssa, jonka jälkeen mennään tämän aamun ensimmäiseen pääosioon, eli näihin tutkimustuloksiin. Silloin meille tulee Anne Espelien Ipsos Researchilta, tulee Norjasta linjoja pitkin, tulee sitten esittelemään näitä tuloksia. Ja sen jälkeen keskustellaan tuloksista ja vastuullisuudesta meidän panelistien kanssa. Ja 10:15 sitten hiukan yhteenvetoa ja pohdintoja sitten taas Orkla Suomen toimitusjohtaja Pasi Flinkmanin kanssa ja 10:00 sitten päästään sitten muihin rientoihin. Mutta nyt mä kutsun mukaani tänne lavalle Mika Kaarro. Ole hyvä. Sä voit ottaa mikin tuosta mukaan. Jos sä tuut vaikka tähän. Kiitos Niina. Tuu vaikka tähän keskemmälle. Niin sä et ole siellä nurkassa. No niin, hyvä. Eli Mika, sä oot Orkla Care Finlandin toimitusjohtaja ja mä uskon, että tässä on sydänmuodossa tuotteita ja brändejä, niin ne on varmaan kaikille tuttuja, mutta kerro vähän Orkla Care Finlandista yrityksenä. Joo, eli Orkla Care Finland on 2 eri yritysryppään tällainen yhdistelmänimi, jolla me kutsutaan yhtä organisaatiota, joka hoitaa 2 eri yritystä, eli sekä Orkla Care Oy, joka vastaa terveystuotteista, ravintolisista ja sen lisäksi kodin hygieniasta, henkilökohtaisesta hygieniasta, haavanhoidosta. Ja sitten meillä on Pierrobert Oy, joka vastaa tekstiileistä, eli miesten aluspukeutuminen, naisten aluspukeutuminen ja sukkia, uima-asuja, kaikkea mitä tulee näihin tuotemerkkeihin, mitä te tuolla seinällä näettekin, eli varmasti kaikille tuttuja ja hyviä suomalaisia ja kansainvälisiä tuotteita, joita me sitten myydään ja markkinoidaan täällä Suomessa. Hyvä. No tänäänhän meillä on nyt vastuullisuusteemana hyvin laajasti, niin kerro vähän, että miksi vastuullisuus on Orkla Carelle tärkeää ja miten se näkyy meidän päivittäisessä työssä? Se on hyvä kysymys. Vastuullisuus on äärettömän tärkeä asia meille ja mä voisin aloittaa tämä vaikka niin, että vastuullisuus on tärkeää meille siitä syystä, että Orkla on sitoutunut näihin YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin ja sitä kautta vastuullisuus on tärkeässä roolissa Orklan strategiassa ja kun me adaptoidaan Orklan strategiaa ja Orkla Healthin strategiaa
meille Suomeen, niin se myöskin näkyy tärkeänä osana siinä meidän omassa strategiassa. Mutta mä sanoisin myöskin, että ihan yhtä suuri ja tärkeä syy on se, että meidän ihmiset, meidän organisaatio, me oikeasti halutaan olla tekemässä tätä muutosta. Me ymmärretään, kuinka tärkeitä vastuullisuus ja vastuulliset toimintatavat, vastuullinen tuotteiden hankintaketjun hoitaminen, ympäristöstä huolehtiminen, ylipäätänsä niin kuin yhteiskuntavastuu ja ihmisistä, organisaatiosta ja terveelliseen elämäntapaan kuuluvat asiat on meidän kuluttajille ja sitä kautta kaupalle, asiakkaille, kenen kanssa me tehdään työtä. Ja mä sanoisin, että vaikkakin se on tärkeänä siellä Orklan strategiassa, niin se on meille orklakerlaisille äärettömän tärkeä asia ja me halutaan pitää siitä kiinni ja me halutaan huolehtia yhteiskunnasta ja olla kehittämässä ja viemässä tätä maailmaa parempaan suuntaan ja sitä kautta toki se antaa meille myöskin lisäarvoa sit, kun me kilpaillaan tuolla kaupan hyllyillä ja muilla. Ihmiset, kuluttajat, asiakkaat, ne on äärettömän kiinnostuneet vastuullisuudesta ja kun me tehdään vastuullisia toimenpiteitä, niin sitä kautta he on myöskin valmiita sit monta kertaa valitsemaan meidät jonkun toisen tuotemerkin sijaan, kun me operoidaan tuotemerkkibisneksen parissa. No nyt me nähdään tässä taustakuvalla nähdään muutamia meidän yhteistyökumppaneita ja mua on aina innostanut hirveän paljon, miten myös niin kun ollaan valjastettu meidän brändit hyvän tekemiseen, niin pystytkö sä kertoa jotain näistä? No joo, täällä on monta sellaista hyvää kumppania, kenen kanssa me ollaan tehty töitä jo pidemmän aikaa ja sitten on muutama sellainen uudempi kumppani. Me ollaan tehty pitkään töitä muun muassa sairaalaklounien kanssa, Sanasol-tuotemerkin kanssa, eli ollaan sairaaloissa mukana, ilahdutetaan pienten lapsipotilaiden monta kertaa vähän hankalaakin aikaa siellä sairaalassa ja tuodaan heille iloa ja pientä hymyä sinne sairaala-aikaan. Syöpäsäätiön kanssa tehdään töitä muun muassa Black Horse-tuotemerkin kanssa. Miesten kivessyöpä on sellainen asia, mikä valitettavasti on miehille asia, mikä vaatii hoitoa ja huolenpitoa. Ja Syöpäsäätiön kanssa ollaan tehty tällaista munien puolesta kampanjaa jo useamman vuoden. Nyt me ollaan aloitettu yhteistyö UN Womenin kanssa. Me puhutaan toivotaan, että kaikkien ihmisten pukeutumiseen ei kiinnitettäisi ylimääräistä huomiota, vaan annettaisiin kaikille mahdollisuus pukeutua juuri niin kuin he haluaa ja ei kritisoita sitä millään lailla. Ja me tehdään Norlyn tuotemerkin kanssa työtä tämän kampanjan osalta ja tämä alkaakin nyt sitten vasta tulevana syksynä. Meidän Maija-kampanja jatkuu nyt sitten tämän UN Womenin kanssa. Vennerin kanssa ollaan tehty hyvää yhteistyötä, ollaan rakennettu Paavo Nurmi Gamesien yhteydessä niin tällaisia hyvinvointipakkauksia, mitä ollaan sitten jaettu ihmisille, joille tuotteet ja meidän tavaravirta voi antaa hyvää terveyttä ja lisää sinne elämään. Joo, mun mielestä nämä on tosi hyviä esimerkkejä siitä, että miten pystytään niin kuin sekä isommilla että tietyllä tavalla myöskin pienemmillä kampanjoilla pystytään tietyllä tavalla nostamaan tärkeitä asioita puheeksi. Vielä viimeiseksi, Mika, mitä sä odotat nyt tältä aamulta? No toki mä odotan noita tutkimustuloksia. Mä oon ehkä ihan pikkusen päässyt niihin jo tutustumaan, mutta että tietysti kuullaan vielä asiantuntijalta, kun hän tulkitsee niitä ja läpikäy. Sitten mä odotan myöskin tosi mielenkiinnolla panelistien keskustelua. On tosi kiva nähdä ja kuulla, mitä he ajattelevat vastuullisuudesta ja sen etenemisestä Suomessa ja kuinka tärkeää se on kuluttajille ja asiakkaille. Ja tietenkin ehkä toivon löytävän jotain uusia ajatuksia, miten jatkossakin tehdään vastuullisuustyötä entistä paremmin, kun Orkla Care Finlandin kanssa tehdään töitä. Oli ne sitten tekstiilituotteita Pierre Robertin puolella tai sitten Orkla Carein puolella hyvinvointia ja hygieniaa ja muuta. Ja ehkä tästä keskustelusta tai näistä kontakteista niin löytyy uusia ajatuksia, miten jatkossakin tehdä liiketoimintaa yhä vastuullisemmin Suomessa. Tosi mielenkiintoinen ja mukavaa mutta tiedossa ja olen odottanut tätä pitkään. Hyvä. Kiitos Mika. Kiitos Niina ja kiitos teille, kun olette paikalla.
Hyvä. Nyt meidän onkin sitten aika siirtyä meidän päivän ensimmäiseen pääosioon, eli näiden tutkimustulosten läpikäyntiin. Ja niitä meillä on tosiaankin esittelemässä Anne Ispelien Ipsos Researchilta. Hän istuu Norjassa. Ja Annen esitys tulee olemaan englanniksi, mutta se ei varmaan ole mikään ongelma täällä. So, Anne, a warm welcome to you as well. Now I need to remember to look at the camera because otherwise you won't be seeing my face. A warm welcome to you. We're all very eager to hear about the results. We have instructed the audience to save possible questions towards the end, so let's save some time for that. And we will also follow the chat if there are any questions regarding the results. But without further ado, Anne, please, the floor is yours. Thank you very much. Do you hear me? Yes, we can hear you perfectly. Oh, very, very good. I'm so glad to be here. I will present some highlights from this year's Sustainable Life Barometer for Orkla. And I've asked the question, do we still care about sustainability, or has it been overshadowed by other crises? And yes, we still care. We find that 72% of the Finnish population worries about climate change. And that is 1 percentage point more than in 2022. So it's a rise. And we also find that females worry more than men. 17%, that's significant part of the females worry more than men. So men worry 66%. If you look at the most important environmental topics, we find that global warming and the climate change and plastic in the ocean is still the most top 2 topics in Finland this year as well. And future food sources and supplies see a significant turn down, as we can see. That's a significant fall or drop for that. Worry about that. It's a change of 5 percentage points. And we also can see a rise in biodiversity and wildlife conservation. But we have changed the order of those 2 words. That could be the reason why. Also, poor quality of drinking water. We see a significant raise in worry about that topic. And it's some interesting changes here because there are some interesting age differences due to important environmental topics. We see that the older population tends to be more concerned about global warming and the proliferation of plastic in the ocean, the top 2 topics. And we see that the younger generation expresses concern over future food sources and supplies, along with the poor quality of drinking water, and also over packaging of consumer goods. And there's an equal level of concern regarding the amount of waste generated. So this is something to be noticed, that there are some differences between age groups due to what they think are the most important environmental topics. There are willingness to buy sustainable products. 61% says that they prefer to buy products they know have a lower climate impact. But this is significantly lower than in 2022. It's reduced with 5 percentage points from 66 in 22 to 61 in
2023. This indicates a change towards previous year, because we have, also this study has been conducted since 2019, and up until 2022, consumers increasingly preferred to buy goods that they know had a lesser impact on the climate. This was indicating an awareness and commitment towards environmentally friendly purchasing behaviors. But do we now see a shift in this trend, or is this only the result for this year? Another find that we see in this study is that it's hard for consumers to choose sustainable products. We know that Finns prefers to buy products that has a lower climate impact, but 69% thinks it's difficult to know if a product is sustainable or not, and 68% think it's hard to identify the climate footprint of a product. And if you translate this into people, it's nearly 7 out of 10 people that finds these two things hard. Last year in 2022, the number was 70%. So it's a little bit down. It's not significant, but still it's a lot of people that thinks this is hard. And we also see a gap between attitude and action. And that has been there previous year, and it's still here this year. To take one example, 68% agree that it's hard to know the climate footprint of a product. And 25% feels it's important to have the climate impact on the product on the packaging. So this is an example that attitude is high, but importance for more information does not gain any traction. So what's the solution? The solution is that Finns in general try to buy brands and products that they think or perceive as sustainable. 74% does that. Okay, we have now looked at the action that consumers have, but what about the companies? What about what does consumers think that the companies should do, and what do they expect of them? So, what role do companies have? The survey says that domestic production and taking environmental responsibility are top 2 topics when people are assessing a company's sustainable profile. And if we look at domestic production, it can be a sign of sustainability, because it often means shorter supply chain, and that of course can reduce carbon emission from transportation, and also greater control over production processes, and so on. And also companies have more control over their carbon footprint, waste and disposal practice. So a domestic production can be sustainable. Okay, but when it comes to action, Finns are not sure which role they think companies should take. 55% care about which company is making the products they buy. That's nearly 60%. And 54% avoid products from companies which has a weak sustainability profile. Is this a picture of less than 6 out of 10 care about which company is making the products they buy? Or is it an opportunity
that a brand can take. We also see that 44% thinks that smaller producers make more climate-friendly products than large company. And this trend is on the rise. It is increasing with 1 percentage point from 2022. And this is something that large companies should be aware of, because this is not necessarily true that smaller producers make more climate-friendly products than large companies. Okay. 28% of Finnish consumers agree that they are willing to stop buying products from brands that are not climate friendly. And that is 1 percentage points more than in 2022. To answer the question, is sustainable products an opportunity that a brand can take? If only 3 out of 10 cares about this, it's a long way to go. Okay, so what are the consumers willing to sacrifice for the climate? Because this is also a big question. And we see that in general, there are less willingness in 2023 to make actions in everyday life for the sake of the climate than in 2022. So it's decreasing in Finland. And we did this data collection in November, so it's fairly new data. 15% says that they are not willing to make more climate-friendly choices in their everyday life. And this number is increasing and up to a 2020 level. You can see on the graph on the bottom there, the answer to this question from 2019 to 2023. And we saw in 2019, 12% was saying that they were not willing to make more climate-friendly choices in every day, rising up to 15% in 2022, going down again in 2021 to 13%, and has a rise now from 14% in 2022. So it will be eager to see in 2024 if this is still on the rise, this matter. Okay. Actions consumers are willing to make for the climate. As I said, in Finland, in general, people are less willing to make more actions for the sake of the climate in 2023. And on the slide, we can see numbers for 2020 up to 2023. And there's only one significant outlier, and that is domestic energy saving. So less people are willing to do domestic energy saving. But if we see the numbers here, we see the numbers are slightly less than in 2022. As for example, walk and or cycle more, that is 42% in 2023, down from 45% in 2022. Buy climate-friendly products and services, down 2 percentage points from 32% in 22 to 30% in 23. And also use more public transportation, down 1 percentage point. Eat less meat, down 2 percentage points. There are actually 1 percentage point up on fly less. But in general, there are less willingness to make sacrifices or actions at the sake of the climate. And I was wondering, is it a picture of people that they care less? Or is it necessary actions to make ends meet? Because we are in a
we are living in a world now where lots of things are changing. Everything is getting more expensive. There's a war in Ukraine. There's another war in Israel. So what is this a reaction to? Is it a reaction to the climate, or is it a reaction to the crisis that we are living? Okay, but what about packaging? Still, most important packaging information is about recycling. This has been the most important previous year, and it's still the most important packaging information in 2023. Also, nutritional content, of course, 55% thinks that this is important to have on the packaging, and of course 46% where the product is manufactured. 40% think it's important whether the packaging is made of recycled materials. And less important is, of course, if the product is vegan. So, there are less concerned about plastic packaging on the loose. And here we see the results from 2019 and up to 2023. And the question that they had answered is, recently there have been discussion about the environment consequences of plastic packaging not made of recycled materials or that is not recycled after use. How concerned, if at all, would you say that you are about this topic? So we see that 73% of the Finnish population are concerned about environmental consequences of plastic packaging not made of recycled materials or that is not recycled after use. But if you look on the other side of this slide, on the red fields, we see there have been a significant change in people saying that they are not concerned, increasing from 19% in 2022 to 23% in 2023. So, if we look at plastic in the ocean, 43% try to avoid products with plastic packaging. And 58% says they rather buy products in packaging made from recycled plastic than ordinary plastic. And this number is decreasing significantly from 64% in 2022 to 58% in 2023. So less worrying about that. Okay, what about diet habits? This question hasn't been asked for several years, but we thought it was interesting to ask again in 2023 because the concern about consuming industrial processed food due to potential of health risks and has been widely discussed in media. And nearly 6 of 10 Finns are concerned about eating industrial processing food. If we look at what kind of diet habits do the Finns have, and we see that 79% of the Finnish respondents define themselves as omnivores, and that 1% point down from 2022. And if we look at the different the two kind of dimensions here, 79% being omnivores, eating regularly both animal and non-animal products. We see that 21% is diet conscious.
This year, this survey has been only conducted in Finland, so we don't have fresh numbers to look what the other countries are saying. But seeing from the survey in 2022, Finland has a smaller group of full-time diet consumers than other countries have. We saw that in 2022. So Sweden, this number in Sweden was 29. This number in Norway was 27. In Denmark, 23, and in Finland, 21. So they have you have a lowest share of full-time diet conscience in the Nordic, and that's not. We don't know if that's changed, but it's a thing to mark. And we also asked ourselves, okay, how often do you have a dinner without meat or fish? And 30% of the Finnish population says that 1 or 2 times a week has a dinner without meat or fish. And if we see that and more, 1 or 2 times a week or more, 50% of the Finnish population has a dinner without meat or fish. So this is a fairly high percentage. And we see that the youngest age group is clearly the most diet conscious. And we also see that males eat more, are omnivores more than females. So this is also something that we need to consider. There's been a positive trend regarding vegan and vegetarian food in 2023. And we see that less finds it difficult to prepare vegan or vegetarian food. We see that it's a significantly less finds it too long to make. And we see that less finds that it does not taste any good. Does this mean that the functional barriers to include more vegan or vegetarian food is decreasing? The change is not, it's only that it takes too long to make. That is significant. So we don't know if it is a trend or not, but I still think it was worth mentioning. Okay, last but not least, 72% of the Finnish consumers say that good taste is the most important when buying plant-based food. And this is down 1 percentage point from 2022. And why is this important? Yes, because taste is the #1 criteria for buying plant-based foods. And the way to convince will be taste. And number 2 was reasonable price. That mentioned that 65% mentioned that this was important, buying plant-based food in 2022. Yes. And that was falling from 70% in 2021. Okay. Then I will just say thank you. And you said that maybe be any questions? Thank you, Anne, for interesting presentation. At least I wrote down some questions, and we also have some questions from the chat. I will start with those, and then if so the audience here in the room can think about their questions. First and foremost, we had a comment which might also go to some of the sort of people in our audiences, that the recycling instructions on packaging should be found easily and also be big enough so that you can sort of identify how to recycle the packaging when because the one who commented on this said that quite often you need to sort of look for them to be able to find these. But we had
a question about the population of the study, that how many took part in the survey, and also that were the participants evenly chosen from geographically from around Finland? Yes, there's some feedback here. There were 1,000 people asked. That's the same number as last year, and there were a representative due to female, males, age, and geography. So it's been conducted all over Finland. Good, thank you. Then we had a question about if Finns differ from the other Nordic countries, that are there any major differences? We don't know this year because we only conducted the study in Finland, so we don't have the same comparison data for 2023 for the other Nordic and Baltic regions. Perhaps a few words on when we have conducted the study and had the Nordic and Baltic comparison in the previous years. There have been sort of some differences. We are quite similar between the Nordic countries, whereas the Baltic countries then sort of stand out on certain topics. But some things that we have been able to see in previous years has been that Finns are sort of more climate conscious than the other Nordic countries, that the share of climate skeptics, so to say, is smaller among Finns. Finns have also had a higher tendency to avoid buying products from companies that they don't feel as sustainable. And then something else that perhaps a third one has sort of been the share of diet conscious people is lower in the Finnish countries than in the other Nordic countries. So just a few picks. Then we had a question on the error margin, that would be good to know, that usually it's around 2 to 3%, whereas the changes that some of the changes would then not be significant. Can you comment on that, Anne? Yes, it's an overview of that in the main report, so it's easy to go in and see the error there. And then there is a request that make my picture a bit sharper, Petteri. I'm not sure if it's me who is a bit sort of unclear, or is it the picture? But do we have any questions from the audience? Here we have Minna, if we can get the microphone to. Hello, Anne. Do you hear me? Yes, I hear you. Excellent. I'm Rino Sifo from advertising agency LM Someko from Finland. Thank you for your presentation. I really appreciate it. You talked about the importance of the packaging information concerning the sustainability, and that the consumers are not so keen on seeing those infos in the packaging, except what comes to recycling. However, we have in Finland as a client, this is pure coincidence, as a client, this entity called Avainlippu, which is a mark for that tells the consumers that the product is produced in Finland or owned in Finland in services. Even if that mark tells only that the product is produced in Finland and nothing else, the perception of the Finnish consumers is that the mark tells also that the product is made sustainably vastuullisesti. Yes, I can understand. Yeah. Yes. So even if that's not a criteria to get that mark, do you have data that supports this finding,
or not? You talked a lot about sustainability and then the importance of domestic use. Can you see that there's a relation that that the consumers perceive domestic products that are produced domestically also more sustainable? That's a good question. I actually don't know what to answer because maybe we can take it into consideration in the next year's survey and ask about that particularly, because I believe that there is a big people are talking about local production and domestic production, and especially in these times, it's important to know that one's country can feed its population. So maybe it's getting more important due to the living situation or to the crisis in the world crisis that we are living in. I don't know if it answered your question. Okay, thank you. And more, furthermore, people are also seeing more than just sustainably those products. They are seeing those products more responsibly product, which doesn't mean only that they are produced near and that way they are more sustainable, but also that in the production chain there are no things like child labor and these kind of things, even if that's not part of the criteria to get that mark. Yes. So yeah, that's becoming more and more important. That company takes care of their employees. So that's correct. Perhaps I could add to that also that when we look at when we have looked at the results over the years, that Finns tend to value domestic production more than, for example, in the other Nordic countries. But then when you ask about local production, then we have, if I remember correctly, we have had a lower number. But if we look at this year's results, when we had the question on what the respondents value or look at when you look at the company's sustainability profile, so the one that scored highest was domestic production. So Finns do sort of quite often that sustainability equals domestic production. But that might go sort of then again to the question on social responsibility that we're going to come back to with our panelists actually later on today. Then we have a question in the chat. That the price of food has been a topic for quite a while, especially now when we have had the living cost crisis. That how big an effect does it have on people's choices when it comes to sustainability? Do you want to speculate on that, Anne? Yeah, I was wondering about that myself, because we see that people tend to care more about thinking about more about their own living situation. What can they afford? Can they afford to buy more expensive products that it's more sustainable, or are they picking the cheapest ones? So I think we're going to see a shift there because people need to live. I think that price is going to be a factor that is going to be more important in 2023 and in 2024 that we have seen previous years. So yes, I think inflation and increasing costs are going to maybe be picked over sustainability products. Thank you. We have time for a really, really quick question if anyone wants to. If not,
then thank you, Anne, so much for an interesting presentation. And for those in the audience, if you want the full report, you can just be in touch and we can share the results so you can dig deeper into them. Okay. Now we're going to move to, thank you, Anne, and bye. Have a nice weekend. Tervetuloa paneeli. Ja mä just tajusin, että mä taisin viime vuoden tilaisuudessa tehdä ihan saman asian. Mä jumitin englantiin, kun piti vaihtaa kieltä. Onneksi ei ne sä muistutit. Tervetuloa meidän panelistit. Eli meillä on, jos aloitetaan sieltä, meillä on Mari Haavisto, joka, miten se lausutaan, onko SUS Plus.com vai SUS.com Agency? Se on vähän kiinni myös niin kuin kaikista, jotka puhuu siitä, eli kaikista sitten toivottavasti teistä, mutta mä sanon itse SUS Plus.com Agency, eli okay. SUS tulee Sustainabilitystä ja Com tulee Communicationista. Joo, eli SUS Plus.com Agencystä, ja te tuette yrityksiä sosiaalisen vastuullisuuden agendan rakentamisessa ja siitä viestimisestä. Sulla on pitkä ura toimittajana ja varmasti moni on täällä nähnyt sut Maikkarissa politiikan toimittajana, missä sä oot ollut tosi pitkään. Nyt on vaikeaa olla kotikatsomassa katsoa tenttiä, kun se on niinku politiikan toimittajalle maailman parasta aikaa olla siellä studiossa. Niinpä. Ja oot myös vetänyt Suomi-areenaa ja sitten olit siinä välissä myös EK:lla vastaamassa viestinnästä ja vastuullisuudesta. Tervetuloa. Tosi kiva, kun sä oot täällä. Kiitos paljon kutsusta. Kiva nähdä kaikkia täällä ja langan päässä. Sitten meillä on siinä vieressä meillä on Riikka Holopainen, joka on ympäristömerkintä Suomen toimitusjohtaja. Varmaan moni tuntee paremmin nimellä Joutsenmerkki, mikä taitaa olla yksi Suomen itse asiassa arvostetuimmista brändeistä. Eikö se ole näin? On, joo. Muistaakseni oli nyt siellä 8 viime vuonna, että se on ollut kärkikympissä kyllä jo tosi pitkään. Kyllä, näin mäkin olin muistavina. Sitä ennen sä oot ollut VTT:llä, vetänyt tutkimustiimejä, muun muassa älykkäiden ja energiatehokkaiden rakennusten tutkimushankkeessa, mikä kuulosti tosi mielenkiintoiselta. Joo, siis mulla on 20 vuoden tausta tuolta tutkimuspuolelta ja väitellyt LVI-tekniikasta, mutta antaa hyvä pohjan tähänkin työhön. Ja sitten toisaalta on hirveän kiinnostavaa vanhana tutkijana niin kuunnella näitä tutkimuksia ja analysoida ne. Joo, kyllä. Ja sitten sä oot myöskin aktiivinen sekä pohjoismaisella että Euroopan tasolla, kun katsotaan ympäristömerkintää, muun muassa pohjoismaisen Joutsenmerkin johtoryhmän jäsen. Joo. Joutsenmerkkihän on tosiaan pohjoismainen ympäristömerkki ja sitten tämä meidän EU-ympäristömerkki sitten taas on Euroopan laajuinen. Ja tehdään töitä eurooppalaisten ympäristömerkkien kanssa muutenkin. Hyvä. Tervetuloa. Kiva, kun sä oot täällä. Ja sitten viimeisenä, mutta ei missään nimessä vähäisimpänä, Orkla-Suomen innovaatio- ja vastuullisjohtaja Katja Salminen. Ja sulla on pitkä ura elintarvikepuolelta. Muun muassa sä oot vastannut tuotannosta, sä oot vastannut tuotelaadusta, tuotekehityksestä. Unohdinko mä jotain? Syönyt koko elämä, niin. Mutta se onkin tärkeää. Se on tosi tärkeää. Hyvä. Mennäänpäs näihin meidän tuloksiin. Katja, nyt kun sulla on mikki, niin sä saat aloittaa. Mikä jäi sulla mieleen tai pisti silmään näistä tämän vuoden Sustainable Life Barometer-tuloksista? No itse asiassa parikin juttua. Biodiversiteetin nousu on positiivinen asia. Se alkaa tulla niin kuin monella sektorilla ylös. Ja toki siellä oli monta muutakin juttua. Sitten kyllähän se nyt vähän sillä tavalla mietityttää, että miten koko vastuullisuuden niin kuin merkitys juuri tässä hetkessä on laskussa. Se on niin kuin ehkä se, joka jäi sieltä mieleen. Se on uhka ja se on mahdollisuus. Ja se kertoo ehkä tästä ajasta enemmän kuin mistään muusta. Että ihmisillä on tietty määrä kapasiteettia huolehtia ja huolestua. Niin tämä ei ole ehkä just se aika, jolloin ollaan huolestuneita ja huolehtivia vastuullisuudesta. Se. Joo.
mitäs Riikka? Joo, siis itse asiassa just tämä sama, että monimuotoisuus, niin siitä puhutaan enemmän. Ja sitten toki, ja ihan samaa mieltä olen Tyhjens Pajatson, eli ihmisen päähän mahtuu ehkä tämmöinen rajallinen määrä huolenaiheita yhdellä kertaa. Ja niin kuin tuossa esityksessäkin oli ja kaikki tiedetään, niin maailmantilanne on huolestuttava. Ja voi olla, että sitten enemmän kiinnitetään sitten huomiota muihin asioihin kuin vastuullisuuteen. Mutta ainakin mitä omaa parikymppistä nuorisoa niin seuraa, niin kyllä se vastuullisuus on kuitenkin, se kulkee tosi paljon mukana. Ja ehkä se on itse asiassa integroitunut jo sisään asioihin, että se ei ole enää semmoinen niin erillinen, vaan se niin kuin oletusarvona pidetään, että on vastuullinen. Joo, kyllä. Joo, olen miettinyt samaa asiaa. Mari, mitä sulla, yllätikö jotain? No täytyy ensinnäkin sanoa, että kun itse katsoo sosiaalisen vastuun silmälasien läpi, eli katsoo sitä ESGn S:ää nimenomaan, niin tämä oli tosi positiivista, että siellä oli kysymyksiä, tai ainakin yksi kysymys, missä oli sosiaalinen vastuu jo nousi esiin. Ja se mun mielestä kertoo paljon siitä, että sehän on kuitenkin vielä aika uutta Suomessa, että me osattaisiin ylipäätään niin kuin ymmärrettäisiin, mitä se sosiaalinen vastuu tarkoittaa, että me ehkä osataan jo tehdä niitä asioita kyllä, ja on tehty jo pitkään, mutta että me ymmärretään, että nekin asiat kuuluu vastuullisuuden alle, niin tämä on myös hienoa tietoisuuden lisäämistä. Hyvä. Sä voit itse asiassa nyt jatkaa, kun sulla on toi mikki, niin kun mainitsit tuossa ton sosiaalisen vastuullisuuden, niin kun siinä oli tämä yksi kysymys, mikä itse asiassa oli uusi kysymys, koska me viime vuonna saatiin palautetta siitä, että se sosiaalisen vastuullisuuden elementti puuttuu siitä, niin haluttiin pikkuhiljaa tuoda sitä mukaan ilman, että se kysymyspatteristo laajenee niin kuin ihan mahdottomaksi. Mutta oli kysymys siitä niin kuin, yrityksen vastuullisuusprofiilista, ja siinä tosiaankin nousi 3 tärkeintä oli ympäristövastuu, työntekijöistä huolehtiminen ja kotimainen tuotanto, kun taas sitten vastuu tästä paikallisyhteiskunnasta tai tietyllä tavalla tämmöinen kantauttavuus ei koettu yhtä tärkeänä, niin millä tavalla nämä on yhteydessä sit sosiaalisen vastuullisuuteen, että mitä kaikkea se pitää sisällään, kun siitä puhutaan, mutta mä en tiedä, tietääkö kaikki, että mitä kaikkea se oikein tarkoittaa? No perinteisesti sosiaalisesta vastuullisuudesta on puhuttu ehkä tällaisena niin kuin työturvallisuutena tai sit ihmisoikeuksina siellä hankintaketjuissa. Mutta jos puhutaan, mä käytän sanaa niin kuin moderni sosiaalinen vastuullisuus, niin sittenhän aletaan puhua ihan meistä kaikista. Se käytännössä koskee niin kuin kaikkea, mitä vaikka yrityksillä on, miten ne liittyy ihmisiin. On se sitten omat työntekijät tai kumppanit tai se paikallinen yhteisö ja totta kai siellä ihan hankintaketjun loppuun asti. Ja nyt siis se moderni sosiaalinen vastuullisuus, ja nythän puhutaan DEistä. Mä en tiedä, onko se terminä tuttu, eli diversity, equity ja inclusion, eli monimuotoisuutta, inkluusio, eli tällaista mukaanottamista. Ja se on se nimenomaan, mikä nähdään nyt ehkä tällä hetkellä, että on selkeästi jo tässä vuodessa, kun mulla on ollut yritys tämän teeman osalta pystyssä, niin se on jo vuodessa noussut tosi paljon. Ja miksi mä sanon Suomessa, niin mä sanon sen takia, että vaikka Jenkeissä ja Briteissä jo yhteiskuntarakenne on ihan tosi erilainen, eli siellä on jo niin kuin oltu sulatusuuni ikään kuin aikojen alusta, eli siellä on ollut jo hyvin monenlaisia taustoista ihmisiä. Suomessa me ollaan vasta ikään kuin tulossa siihen, eli me opetellaan myös sitä monimuotoisuutta vaikka työelämässä. Mutta se, mitä tuossa tutkimuksesta vaikka näkyy, just tämä, se oli hienoa, että siellä oli noussut, vaikka tämä työntekijöiden kohtelu oli siellä top 3. Ja sitten jos katsoo sitä laajempaa aineistoa, mikä me saatiin vähän etukäteen, niin siellä nimenomaan nuoremmissa ikäryhmissä korostui se työntekijöiden kunnioitus tai miten työntekijöitä kohdellaan. Ja tämä on mun mielestä tosi tärkeä asia yrityksille huomata, että miksi esimerkiksi sosiaalinen vastuu on tärkeää. Mä pyrin tietyllä tapaa niin kuin myymään sosiaalista vastuuta eurojen kautta. Ne asiat on tietenkin niin kuin ehdottoman tärkeitä ihmisille ja ihmisten vuoksi, mutta jotta me saadaan se läpi se ymmärrys, niin jos katsoo ihan mistä ympäristövastuu meni läpi, niin se meni läpi silloin, kun sijoittajat ymmärsivät sen, ja kun rahan hinta tavallaan oli verrannollinen siihen vastuullisuuteen, niin sitä alkoi johtoryhmiä ja hallituksia kiinnostaa. Ja mä uskon, että sosiaalisesta vastuusta on
ihan sama. Ja silloin tullaan siis tällaisiin asioihin, että jotta meillä on vaikka monimuotoiset johtoryhmät, niin on ihan tutkittu, että se kasvattaa yritysten arvoa ja on niin kuin maineriskiasiat ja näin. Mutta se, mihin tämä nuoret tulee, niin tulee aika paljon siihen osaajapulaan. Eli meillä on paljon jo monilla aloilla osaajapulaa. Ja jos ei tämän tyyppiset asiat ole siellä kunnossa, niin kuin monimuotoisuusteemat, inkluusio, tämän tyyppinen, niin me ollaan tulevaisuudessa todella yrityksissä pulassa siinä, että saadaanko me ylipäätään huippuosaajia, saadaanko me pidettyä ne siellä. Ja se mun mielestä näkyy tästä, että se nimenomaan ne nuoret korostu tässäkin tutkimuksessa. Joo, kyllä. Hyvä. Haluatko Katja tai Riikka kommentoida tätä jollain tavalla? Ihan samaa mieltä, että toi sosiaalinen vastuullisuus, niin se on kyllä todellakin niin kuin, se on keskeinen asia, varsinkin tuon nuoren sukupolvella ja varmasti meidän ikäisilläkin. Joo, ja haluan sanoa sen, että siis musta on todella positiivista, että se sosiaalinen vastuullisuus tulee, koska vastuullisuushan on kaikkea. Ja se on niin pitkään ollut vaan nyt se niin sanottu kova E, jota on ollut ehkä helpompi ymmärtää. Ja siksi tarvitaan todella paljon sitä, että me puhutaan siitä sosiaalisesta vastuullisuudesta. Mitä se on? Ja mä on mua niin lämmitti mieltä, kun toi Mika tuossa aamualussa sanoi, että vastuullista liiketoimintaa, niin se on sitä. Se on niin kuin suurimmassa määrin sitä. Ei ole pelkästään sitä, että meillä on niin kuin tehtaissa jätevesijärjestelmät kunnossa tai meillä on pakkaukset kierrätettäviä tai meidän tuotteissa on ravintoainesisällöt kohdillaan, kun se on kaikkea muutakin. Siitä se liiketoiminta nykypäivänä ja tulevaisuudessa koostuu. Se on yksi niin kuin, tapa, millä pysytään hengissä siellä liiketoimintakentässä. Joo. Mites jos annat mikin Riikalle, niin me palataan vielä tähän, niin kun, mistä jo hiukan niin kun mainitsitte siitä, että näiden niin kun vastuullisuusasenteiden ja sen käytöksen eroista, just, että jos vastuullisuudesta on tullut semmoinen niin kun vähän hygieniatekijä, mutta ennen sitä, niin Riikka, kun 74% sanoo, että haluaa ostaa vastuulliseksi kokemiaan tuotteita, mutta silti 69% kokee vaikeaksi tietää, että mikä tuote on vastuullinen tai ei. Niin tässähän nousee se viestintä hyvin tärkeäseen rooliin. Niin miten tuotteen vastuullisuudesta voisi sun mielestä viestiä paremmin? Ja mä tiedän, että te olette niin kuin tutkinut tätä tosi paljon, myöskin niin kuin sen tällaisen erilaisten merkintöjen kautta. Joo, totta. Meillä on myös ollut tutkimuksia, joissa on todettu, että vastuullisuusväittämistä noin puolet on virheellisiä. Meidän tutkimusten lisäksi muitakin. Eli se on tosi hankalaa tunnistaa se, että mikä tavallaan väite pitää paikkansa. Ja sitten me tehdään myös Joutsenmerkin kuluttajatutkimusta, niin siellä esimerkiksi 3/4 on todennut, että uuden ostaminen on helpompaa kuin vanhan korjaaminen. Eli ehkä tuo valmistustapakin vaikuttaa siihen ja millä tavalla siitä sitten viestitään. Mutta mun mielestä on tosi hyvä asia, että EU on puuttunut tähän. Eli nyt on tulossa tämä Green Claims-direktiivi ja silloin tehdään ihan selkeät reunaehdot sille, että millä tavalla tuotteen vastuullisuudesta saa viestiä. Ja silloin varmasti yrityksetkin myös keskittyy niihin olennaisiin asioihin ja myös vastuullisuusviestinnässä, että sitten ei enää riitä, että siellä on vihreätä lehteä ja kerrotaan, että ollaan vastuullisia, vaan silloin niin jokainen väittämä pitää olla perusteltu etukäteen kolmannen osapuolen avulla. Ja tietysti työn puolesta niin näen, että nämä meidän viralliset elinkaaripohjaiset ympäristömerkit, niin ne on semmoinen luotettava valinta. Joo. Miten sä koet, ja muut saa myös sit mielellään kommentoida, että kun mainitsit tämän Green Claims-direktiivin, niin jonka siis yhtenä tarkoituksena on just se, että kitketään pois näitä virheellisiä vastuullisuusväittämiä, niin onko siinä riski, että yritykset ei enää uskalla nostaa vastuullisuusasioita esiin, koska pelätään tietyllä tavalla semmoista viherpesun leimaa? Toi on totta. Siis varmasti se vaikuttaa siihen, että
että silloin tullaan olemaan kyllä tosi tarkkoja, että mitä uskaltaa sanoa. Että se on mielenkiintoista nähdä, miten se tulee vaikuttaa. Sehän nyt on vähän venähtänyt aikataulut, että mitä itse olen ymmärtänyt, että se menisi tuonne niin vaalien jälkeen, EU-vaalien, ei meidän vaalien päätökset, niin joo, toi on kyllä tosi kiinnostavaa nähdä, että miten se sitten vaikuttaa siihen yritysten innokkuuteen viestiä vastuullisuudesta, mutta toisaalta sitten ne, joilla on ne oikeat argumentit, joilla on niin kuin oikeasti vastuullinen tuote, pystyy sitten viestimään, ne tulee erottua entistä paremmin silloin. Joo. Haluatko Katja kommentoida tätä yritysnäkökulmasta? Joo, siis juurikin niin kuin Rikka tässä sanoi, niin siis ne, joilla asiat on kunnossa, niin niillähän on edelleen entistä helpompaa hengittää niin sanotusti. Sehän tekee vaan niin kuin asian niin kuin selkeämmäksi sekä yritysnäkökulmasta että kuluttajan näkökulmasta. Ja kuluttajahan on se, joka on siellä viidakossa. Ja se, miten sille kuluttajalle sen asian viestii, niin se on monesti se kompastuskivi. Siellä on ne vihreät lehdet ja vähän sellaista niin kuin, krumeluuria, joka viittaa niin kuin kuluttajan päässä johonkin parempaan. Ja mä näen yritysnäkökulmasta hyvänä, että tulee tällainen selkiytys. Se on ollut ihan villiä, se on ihan viidakkoa. Ja sitten se, että ei ole tarve pelätä viherpesua, kun on kotiläksyt tehty, niin se vaan menee. Ja siitä päästään taas siihen vastuulliseen liiketoimintaan. Ja se, että mikä on niin kuin tärkeää. Ja yleensä yritys ja liiketoiminnassa yrityksissä tehdään paljon enemmän, tai ainakin meillä Orklalla, tehdään paljon enemmän, mistä me edes viestitään, joka on tavallaan niin kuin se meidän heikkouskin, mutta samalla myös vahvuus. Me tiedetään, mitä me tehdään, miten me halutaan ne asiat olevan. Mut ehkä tämä lyhyesti. Haluatko Mari sanoa Kiitos. vielä? Marilla oli kommentti. Joo, ne oli tosi hyviä kommentteja, kiitos. Ja kun mekin vastuullisuuden kanssa ja viestinnän kanssa tehdään paljon, niin se ehkä mikä se semmoinen niin kuin perusviesti on aina, että on ne teot ja sanat. Ja ne on vähän niin kuin, että jos haluaa sitä vaikuttavuutta, niin kumpikaan ei toimi yksin. Eli että pelkästään ne vastuulliset teotkaan ei toimi yksin. Että jos ei sitä osta viestiä, nyt mä sanon viestiä oikein niin sanotusti, niin se on hyvä, varmaan joskus on oikeasti ihan hyväkin, ettei kaikesta viestiä, ettei mennä sitten niin kuin ylittä. Mutta että tarvitaan ne teot, tarvitaan sanat ja tietenkin tiedetään, että ne sanatkaan ei toimi yksin. Silloin ollaan siellä viherpesun tai diversiteettipesun tai pinkkipesun puolella. Mutta että teot ja sanat sitä kautta tulee vaikuttavuutta. Ja sitten tietyllä tapaa myös raportointi on aika mielenkiintoinen. Nythän me nähdään paljon eri direktiiveistä, miten tulee nimenomaan vastuullisuusraportointiin, niin nyt huomaa, että se on pikkasen mennyt laukalle taas sitäkin kautta, että nyt tietyllä tapaa mennään raportointi edellä. Mikä on siis ihan ymmärrettävää, kun yritykset painii se on niin kuin melkein jo tilkkarihommaa se raportointi. Mutta siihenkin tietyllä tapaa pätee se, että jos ne teot on siellä kunnossa, niin näin niin kuin, parhaassa mahdollisessa maailmassa silloinhan vaan raportoidaan niistä hyvistä teoista, mitä on jo tehty. Ymmärrän, että jos siellä joka päivässä ihan näin yksinkertaista, mutta noin niin kuin temaattisesti tämä menee aika pitkälti tämän teeman viestintä kyllä sen suhteen, että mennään ne kaksi niiden tekojen kautta. Hyvä, pidäpä mikkiä vielä. Nyt sä tarjosit mulle tämmöisen hyvän sillan mun seuraavaan kysymykseen, kun puhut teoista ja sanoista. Eli 5 vuotta ollaan tehty Sustainable Life Barometer ja tämä niin kutsuttu attitude behavior gap vaan pysyy. Eli tietyllä tavalla ne asenteet on ja se halu on ja se tietyllä tavalla vastuullisuuden merkitys sanoissa on korkea ja on pysynyt korkeana. Mutta sitten me kuitenkin huomataan tuloksissa, että miten se kääntyy sitten siihen arjen tekemiseksi, niin se ei ole yhtä korkealla tasolla ja on itse asiassa laskussa. Niin mistä se johtuu? Ettei nämä lähene toisiaan. Mari, jos sä aloitat, kaikki kommentoivat. Joo, tässä aika hyvin, kiitos. Tässä jo aikaisemmassa esityksessä nostettiin hyvin se raha. Jos katsotaan tämän hetkistä taloustilannetta ja inflaatio, korkoja ja tämän tyyppisiä, niin mä uskon vähän niin kuin näin vanhana myös kotimaan toimittajana, kun on paljon ihmisten kanssa koko elämänsä sitä kautta saanut jutella, niin kyllä se aika paljon puhuu.
Ja uskon, että se on tässä yhtenä. Sitten kun tuossa oli muun muassa vaikka niistä pakkausmerkinnöistäkin, kun nousi, niin mä ajattelen niin, että jos on jo niin kuin taloudellisesti tiukkaa, sä menet kauppaan ostaan ruokaa, sä ehkä katsot sen rahan, sit sä mietit, että mitä sä sillä saat terveellisesti, niin se on varmaan ihan niin kuin realismia monessa perheessä, että sit vasta sen jälkeen on aikaa tai energiaa tai pystytään katsomaan sit vaikka sen pakkauksen suhteen, mitä siinä sanotaan. Mutta täällä oli mun mielestä mielenkiintoisia ja yllättäväkin tulos sitten taas, kun kysyttiin just tätä, että mitä on valmis tekemään, niin tavallaan toisinpäin. Eli siellä oli vaikka sähköautolla ajaminen ei ollut liikahtanut mihinkään 4 vuoteen. Ja jos me nähdään kuitenkin tilastoja, että oliko näin, että sähköautot on 10-kertaistunut niiden määrä viimeisen 3 vuoden sisällä Suomessa, niin tietyllä tapaa siinähän olisi niin kuin moni pystynyt vaikka röyhistelemäänkin, että minä ajan nyt sähköautolla, minä teen vastuullisen teon. Mutta en mä tiedä, ollaanko me suomalaiset sit niin rehellisiä, että jos me on ostettu se sähköauto muista syistä, niin me ei sit osata jotenkin niin kuin tässä sanoa, että me teemme kuitenkin vastuullisen teon. Mutta tämä oli tämmöinen yllättävä, mikä tavallaan toimii tässä samassa tematiikassa, mutta vähän toisinpäin taas. Joo, kyllä. Mitäs Riikka? Joo, siis kyllähän ihminen on tietysti sellainen, että mieluiten valitaan niitä helppoja, hauskoja, hyödyllisiä tekoja. Esimerkiksi roskien kierrätys on nykyään paljon helpompaa kuin joka taloyhtiössä suurin piirtein on jo asti. Ja sitten taas on vaikeampi lähteä sitten vähentämään sitä lentelyä, jos perhe haluaa lähteä etelälomalle hiihtolomalla, niin tavallaan sitten siellä perustella sitten pienen lapsille, että menemme nyt tuonne kotiseutumatkalle. Mutta siis en usko syyllistämiseen missään mielessä, mutta just, että tuodaan niinku semmoisia hyviä vaihtoehtoja. Esimerkiksi, että jos menisit kotimaahan ympäristömerkittyyn hotelliin, niin mitä kaikkea kivaa siellä voisi tehdä, eikä tarvitsisi olla turvatarkastuksessa ja näin. Joo. Katja. Joo, ja mä vielä tuohon, eihän vastaajat välttämättä niin kuin ajattele vaikkapa, kun he omista ruokavalinnoistaan puhuu, että pinaattilätty on kasvisateria. Et siinä kohdassa, kun sä vastaat, että montako kertaa viikossa mä nyt syön sit kasvipohjaisesti, niin ei se niin kuin ensimmäisenä tule mieleen, että ai niin joo, että meillähän oli ne pinaattilätyt tuossa eineksenä ja sittenhän meillä oli se yksi puuropäiväkin. Et ei se on tavallaan niin kuin sellaista, vähän samaa kuin tämä sähköautoilu, että joko se ei tule mieleen tai sitä ei ole tehty lähtökohtaisesti sillä valinnalla, että nyt mä uskon ihmisessä hyvään ja siihen, että me ollaan tosi rehellistä kansaa ja kun me vastataan niihin kysymyksiin todella niin kuin paneutumalla, niin se vastuullisuus ehkä saa sen osan nyt tässä hetkessä, mikä sillä on meidän mielissä. Mutta siellä on just niin kuin Riikka sanoi, niin siellä on ne nuoret sukupolvet ja Mari, ne nuoret sukupolvet, se on ja niille ihan itsestään selvää. Ei niille, se vastuullisuus tulee sieltä niin kuin kotoa, koulusta ja erityisesti sieltä sosiaalisesta mediasta tulee se, että hei, valitaan niitä tuotteita, jotka koetaan hyväksi myös sille planeetalle. Toki on sitten niitä ilmastokielteisiä, on se tosi pieni osa, mutta mä en haluaisi heihin kyllä niin kuin nyt keskittyä tässä, vaan nähdä sen hyvän ja sen potentiaalin, mikä siellä on. Joo, hyvä. Mulla on vielä vähän kysymyksiä, mutta onko meillä chatissa jotain meidän panelisteille? Chatissa ei ole, mutta onko yleisössä? On. Oho, heti. Tässä. Mä en ole ihan varma, kumpi oli ensin, mutta Reno, sä sait kysyä jo Annelta, niin aloitetaan tuolta takaa. Missä se oli? Tuolla Pasin vieressä. Mä olisin ehkä kysynyt panelistien mielipidettä. Jos mä oikein nyt muistan ja näin siellä, niin nuorten osalta erityisesti tai nuoremmissa ikäryhmissä kuluttamisen vähentäminen kokonaisuudessaan oli selvästi korkeampaa kuin aikuisissa tai siis niin kuin vanhemmissa. Niin miten te näette tämmöisen ajattelun, että meidän pitäisi lähtökohtaisesti kuluttaa vähemmän kaikkea, jotta ei niinkään keskittyä sinne, niin kuin, että miten me saadaan kierrätettyä, miten me saadaan niin kuin jatkojalostettua, vaan miten me pystyttäisiin vaikuttaa siihen alkupäähän, eli että me kulutettaisiin ensinnäkin vähemmän
ja me tarvittaisiin vähemmän tavaraa. Miten jotenkin ajatuksia siihen, että toki viestintää sekin varmasti on, mutta minkälaisia ajatuksia tämä herättää? Mä voin ottaa tästä ensin lyhyesti. Kiitos todella hyvästä kysymyksestä. Ja tämähän on just näin, niin kuin olit sieltä huomioinut, että nuoremmat sukupolvet keskittyy siihen, että millä kulutetaan vähemmän kokonaisuudessaan. Ja sehän näkyy myös siinä, ja se on tavallaan myös hyvin ymmärrettävä tutkimustulos. Heillä on niin kuin elämää edessä. Sitten siellä vanhemmissa ikäryhmissä niin vähän silleen, en mä sano, että he heittää niin kuin hanskat tiskiin, mutta että tavallaan se semmoinen, kuinka kauan tätä planeettaa riittää ajatus on niin kuin paljon vahvempi niissä nuoremmissa ikäryhmissä, joka on varsin ymmärrettävää. Ja he miettii myös todella paljon enemmän sitä, ja he miettii sitä, kauanko tämä vaate kestää, tai voinko käydä, niin kuin meillä kotona, voinko käydä äidin vaatekaapilta löytämässä jonkun aarteen, tai menen, että on ihan normaalia ostaa se second hand. Se on jopa itse asiassa hienompaa. Tämänkin hain jostain muualta. Tätä on joku muu jo käyttänyt. Ja siellä on toki se sitten raha-aspekti, mutta erittäin hyvä huomio. Ja se, että miten se tuodaan esille, niin kyllähän se täytyy lähteä täältä teollisuuden näkökulmasta myös siitä, että miten me käytetään ne kaikki arvokkaat raaka-aineet mahdollisimman hyvin. Se on se, niin kuin, mistä meidän näkökulmasta se lähtee. Joo, samaa mieltä. Eli ykkönen on se, että pyritään vähentämään sitä omaa kulutusta. Sitten kun tiedetään kuitenkin, että tiettyjä asioita ilman ei pärjää, vessapaperit, käsisaippuat, niin niitä kun ostetaan, niin sitten kiinnitetään huomiota, että ne on vastuullisia. Ne käyttää kierrätysmateriaaleja, ne on mahdollisesti myös kierrätettävissä ja näin. Niin sitä kautta se sitten lähtee. Joo, ja mä uskon tuohon, että vähän niin kuin vanhemmille sukupolville, joille tämä vielä on ehkä niin kuin haaste näin tutkimuksesta ainakin luettavissa, niin tietyllä tavalla semmoinen hyvä kompromissi voi olla se, että me on saatu kiertotaloudesta jo aika hyvää bisnestä, tai me ollaan jo menossa siihen. Että jos me katsotaan, niin onhan nykyään ihan eri ostaa käytettyjä vaatteita. Meillä on niin kuin paljon jo brändejä ja liikkeitä, jotka on siis brändännyt hienosti käytetyt vaatteet. Et silloin vielä, kun mä oon ollut lapsi, niin me ollaan käyty siellä Nokialla kirpputoreilla, ja sekin oli jo ihan hauska, mutta eihän se ollut yhtään mitenkään niin kuin hienoa, mutta nyt kun se on osattu brändätä oikein, ja tämä tietenkin niin kuin tämä ajankohta on ehkä sille oikea, ollaan vastaanottavaisia, niin se voi olla myös ehkä niin kuin suurille ikäpolville ja sille vanhemmalle väestölle myös se väylä siihen, että sitten ollaan jo yksi steppi niin kuin sinne toiseen suuntaan. Hyvä, kiitos. Nopea kysymys vielä yleisöltä. Odota mikkiä vielä, niin kuulee tuonne linjojen päälle. Mulla on Marille kysymys, joka kiitos toi tämän Modern Sussiksen tähän keskusteluun ja DEI, joka nousee nyt kovaa. Ja tästä on kansainvälisestikin paljon hyviä niin kuin esimerkkejä, kuten Nike ja Barbie-elokuva, jotka niin kuin tämän teeman ympärillä on pyörinyt. Mutta sitten mä kysyisin riskeistä, että näetkö siihen liittyviä riskejä, niin kuin, ei ehkä niin kuin yritystoiminnan tasolla, vaan markkinointiviestinnän, viestinnän tasolla, mitä yritys siitä viestii. Esimerkiksi Amerikassa, jossa niin kuin konservatiivit ovat ottaneet tämän Go Woke, Go Broke teeman niin kuin iskulyömäaseeksi tai niin kuin catchphraseiksi, ja ollaan nähty niin kuin firmoja kuten Budweiser, Target ja Disney, jotka on saanut isoja hittejä, kun ne on tehnyt tätä DEI-markkinointiviestintää. Muun muassa Disney on uudelleen filmatisoinut elokuvia DEI-periaatteiden mukaan, ja sitä myöten niin kuin menettänyt paljon tilaajia Disney Plus-palvelussa. Niin näetkö sä jotain jo riskejä, mitä tähän Modern Sussikseen liittyy? No nyt on alettu puhua sellaista kuin inklusiivisesta viestinnästä, eli miten me saadaan niin kuin kaikki erilaiset monimuotoiset ihmisryhmät otettua mukaan siinä viestinnässä, ja sehän on tosi delikaattia, ja mä en oikein vielä sitä vasta opetellaan oikeastaan kaikkialla maailmalla, ja siinä mä näen ne riskit kyllä, että vähän sama, että jos ollaan niin kuin ympäristöpuolella laitettu se vihreä lehti sinne ja ajateltu, että nyt me ollaan, niin kyllähän me ihan samaa nähdään siinä, että saattaa tulla vähän sellaisia aivopieruja, että yritetään näyttää monimuotoisilta, niin nyt me laitetaankin meidän vuoskariin niin kuin kuvapankista monimuotoisen näköisiä ihmisiä. Ja sitten niin kuin, että tämän tyyppisessä, että jos vaan niin kuin ikään kuin liimataan sitä päälle tai niin kuin ajatellaan, että niin kuin, että tehdään hyvää, mutta ei tajutakaan niin kuin näitä kaikkia nyansseja, niin siinä on ihan tosi iso se viestinnän ja markkinoinnin kannalta. Se on ainakin yksi sellainen iso.
Hyvä. Meillä oli vielä yksi kysymys chatista ja sitten joudutaan valitettavasti päättämään tämä keskustelu. Ei ne ole hyvä. Hyvä. Tämäkin kysymys liittyy sosiaaliseen vastuullisuuteen. Saatte valita, kuka haluaa ottaa koppia tästä. Mikä on tärkein ero sosiaalisessa vastuullisuudessa ja sen ymmärtämisessä sukupolvien välillä? Oikein hyvä kysymys. No mä ajattelen ehkä niin, että mistä mä puhun paljon, että Suomessahan osataan, jos puhutaan monimuotoisuudesta, niin Suomessahan osataan kyllä hyvin puhua ja katsoa niin kuin naisten ja miesten niin kuin sukupuolten välistä tasa-arvoa. Että Hesari laskee vaikka naispuolisia haastateltavia ja me ymmärretään ehkä jo ikäasia ja ehkä jo vähän niin kuin etninen tausta. Nämä on sellaisia, mitkä me jo ymmärretään, mutta me ei ehkä ymmärretä ainakaan siis, ja tässä voi tulla myös se niin kuin käppi, niin me ei ehkä ymmärretä kuinka laaja se monimuotoisuus ihan oikeasti on. Eli silloin puhutaan niin kuin uskontotaustasta, puhutaan seksuaalisesta suuntautumisesta, puhutaan vammaisista henkilöistä. Nykyään puhutaan paljon neurodiversiteetistä näissä ympyröissä, eli tavallaan niin kuin neuromoninaisuudesta. Meillä on esimerkiksi Suomessakin yrityksiä, jotka palkkaa vain autisteja, IT-taloja, joka palkkaa autisteja, koska on nähty, että se on win-win. Pystytään tarjoamaan niille ihmisille töitä, jotka on ehkä sen alan huippuosaajia, mutta pystytään tarjoamaan myös sellaiset olosuhteet, että he pystyvät tekemään siellä töitä ja antaa parhaansa. Niin tämä on ehkä se nimenomaan tämän ymmärryksen tasolla ero, mitä meidän pitäisi kaikkien ehkä oppia lisää. Ja myös se, että monimuotoisuus on sellaista, mikä ei läheskään aina näy ulospäin. Ja sen ymmärryksen kasvattaminen on ehkä se, missä me ollaan sitten jo aika iso steppi otettu, jos me se ymmärretään. Hyvä, kiitos. Nyt vielä nopeat reflektiot Riikalta ja Katjalta, että jos mietitään niin kuin sukupuolten välisiä eroja, ei välttämättä tarvitse, ei sukupuolten, vaan sukupolvien, anteeksi, se on vähän eri juttu. Ei välttämättä sosiaaliseen vastuullisuuteen liittyen, mutta onko jotain, mitä haluatte nostaa siitä? Osittain on jo tullut. Joo, siis on tullut jo tässä esiin just se, että nuorelle sukupolvelle niin se on niin paljon jotenkin luontevampaa ja toisaalta se on heille paljon henkilökohtaisempaa. Me ei nyt välttämättä olla paljon yli 50 vuotta enää tässä maailmassa, mutta heillä on paljon pidempi aika, jotka he joutuu elämään tällä planeetalla. Ja varmasti se huolestuttaa, että minkälaiset elinolosuhteet on. Ja sitten just kun näkee, että kuinka paljon on lisääntynyt kaikki niin kuin ihan oikeasti konkreettiset asiat, hirmumyrskyt, muut, niin se ilmastonmuutos, se on täällä jo, niin se on kyllä nuorelle ihmiselle todella masentavaa. Toisaalta me nähdään myös se, että nuoret ihmiset on toiveikkaita. Kyllä. Ja meillä ei ole koskaan ollut näin fiksuja nuoria ihmisiä kuin meillä on nyt oikeasti. Evoluutio on vienyt ihmiskuntaa eteenpäin. Et kyllä minulla on suuri luotto siihen, että sieltä löytyy niin kuin paljon mahdollisuuksia, paljon keksimistä siihen, miten tätä asiaa viedään eteenpäin. Ja mä luulen, että nuorten sukupolvien ymmärrys on siinä, että hei, että me tarvitaan tätä planeettaa. Tämä planeetta ei todellakaan tarvitse meitä. Se on se, niin kuin, se ymmärrys. Ja se on vähän niin kuin sama asia sen sosiaalisen niin kuin vastuullisuuden ja monimuotoisuuden takanakin, että me tarvitaan ihan jokaista. Me ei voida enää kauheasti silleen niin kuin kategorisoida. Me leikitään vaan samanlaisten kanssa. Ja nyt me tarvitaan kaikkea. Ja se on se, mistä Mari just puhuu, että tavallaan se viedään eteenpäin sitä asiaa. Ja sitä ymmärrystä, eikä olla valmiita vielä siinäkään. Joo. Hyvä. Tätä keskustelua voisi jatkaa vaikka kuinka pitkään, niin kuin aina. Mutta aika rientää ja iso kiitos meidän hienoille panelisteille osallistumisesta. Ja mä otan sen kun Pasi kohta. Hyvä, sitten siirrytään tämän aamun viimeiseen osioon ja pyydän tuolta takarivistä Pasi Flinkmanin tänne eteen. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Pasi, sä oot Orkla Suomen toimitusjohtaja. Aloitetaan päivän Annin reflektoinneista. Mikä sulla jäi tämän päivän esityksestä ja keskusteluista päällimmäisenä mieleen? Vaikka ja mitä. Kyllä paljon asioita, joista oli helppo olla samaa mieltä. Osa asioista, joista myöskin on eri mieltä hiukan. Aloita niistä.
sukupolvien välisistä eroista puhuttiin aika paljon. Ja nyt siinä, missä esimerkiksi Anne puhuu tutkimuksista ja faktoista, mä edustan nyt omaa mielipidettäni ja sellaistani, ja pohdintoja, mitä tuossa tuli nyt äsken vaan mieleen. Puhuttiin siitä 2 asiaa päällimmäisenä. Nyt ensimmäinen näyttää, että miten tämä niin kuin elinkustannuskriisi ja kustannusten nousu ja sen johtama niin kuin vaikutus näihin vastuullisuusmielipiteisiin, niin onko tämä niin kuin hyvä asia vai huono asia, vai tämä elinkustannuskriisi, niin riippuu mun mielestä paljon siitä, että miten me katsotaan, puhutaanko me ilmastonmuutoksesta vai puhutaanko me ilmastokriisistä. Jos me puhutaan ilmastokriisistä, mikä mun mielestä on käsillä, niin tämä taloudellinen haaste on oikeastaan hyvä asia. Vaikka se niin kuin vaikuttaa negatiivisesti ehkä näihin mielipiteisiin, mutta faktisesti se vähentää kulutusta. Siinä missä Tuomas tuolta otti sen esiin, että olennaista on vähentää sitä kulutusta, niin siinä mielessä se on niin kuin hyvä asia ja se antaa meille ehkä aikaa muokata niitä mielipiteitä ja koska se ihmisten kuluttaminen ja nämä valinnat niin on hirveän paljon sellaisia niin kuin identiteettikysymyksiä. Meidän identiteetti muodostuu paljon meidän kulutusvalintojen kautta ja kaikki tietää, että identiteetin muokkaaminen on hirveän pitkä ja hidas prosessi ja sellainen, niin mä en usko, että se niin kuin kuluttajien mielipiteiden kautta se kestää liian kauan ja sen takia tällaiset niin kuin radikaalimmat asiat voi olla oikeasti hyvä asia ja sen takia niin kuin teknologinen kehitys ja ratkaisut, joita me esimerkiksi teollisuudessa tehdään, niin on vielä tärkeämpiä nyt niin kuin lyhyellä aikavälillä. Tällainen niin kuin yksi reflektio tuli tuossa. Toinen oli tuossa sitten toi sukupolvien välinen ero, niin siinä jäi mieleen niin kuin vähän kahtiajakoinen, että ne vanhemmat sukupolvet, eläkeläiset ja noilla on, väittäisin, että siellä ensinnäkin he on hirveän paljon ekologisia, kun kulutetaan vähemmän, jos ollaan kotona ja ei ehkä matkusteta niin paljon. Ja he on niin kuin sinällään hirveän niin kuin vastuullisia monessa mielessä. Ja sitten viimeistään siinä vaiheessa, kun on niin kuin lapsenlapsia ja muita, niin kyllä siinä niin kuin mietitään sitä planeetan tulevaisuutta. Ja se nousee niin kuin, eri tavalla esiin. Ja voisin väittää, että niin kuin maailmassa yleensäkin tapahtuu paljon polarisaatio, niin kuin nuorissa, mä oon ihan samaa mieltä Katjan kanssa, että siellä on tosi fiksuja, tiedostavia ihmisiä, tekee hienoja valintoja ja he on valmiita niin kuin oikeasti vähentää kulutusta. Mutta siellä on sitä polarisaatiota, siellä on myöskin sitten paljon sitä EVVK-osaa, joka elää tässä ja nyt ja sellaista, joka on ihan luonnollista, että siinä vaiheessa ei ehkä hahmota sitä elämän pitkää kaarta ja se on niin kuin tässä kaikki nyt ja mulle heti ja sellaista, että näen vähän niin kuin molempia ehkä. Tällaisia niin kuin ehkä oli niitä ehkä poikkeavia ajatuksia tai mitä tuossa syntyi. No mistä sä olit samaa mieltä? Biodiversiteetin nousu oli mullekin niin kuin tosi iloinen asia, että se on niin kuin noussut merkityksessä. Mä uskon siihen, että sillä on ja sitten sellainen ehkä meille teollisuudessa niin kuin merkittävä asia oli se mikä tuli siitä, että kuinka vaikeaa on niin kuin ymmärtää näitä niin kuin tuotteiden eri vastuullisuusperspektiiviä, niin se tarve tehdä sitä helpommaksi ja yksinkertaisemmaksi on se sitten näiden niin kuin, erilaisten etabloituneiden merkkien kautta tai muun kommunikaation kautta. Sitten mä olin samaa mieltä siitä, että myöskin että nämä selkeämmät pelisäännöt, lainsäädäntö niistä claimeista ja muista, se on kaikkien etu ja hyvä asia. Siitä oli helppo olla samaa mieltä. Ja joo, nollaisia ainakin tuli mieleen. Hyvä. Jos me vähän katsotaan eteenpäin, niin Orkla Suomihan on elintarvikealan yritys. Muutama sana siitä ja myös siitä, että nyt kun tässä nousi esimerkiksi tämä, että nämä niin kuin vastuullisuusasenteet ei välttämättä näy siellä arjen niin kuin valinnoissa ja tietyllä tavalla siinä halukkuudessa tehdä tekoja, niin miten sä näet vastuullisuustyön Orkla Suomen osalta? Onko tämä edelleen tärkeää tulevaisuudessa, vaikka käytös ei välttämättä kohtaa asenteita?
Eli muutama sana yrityksestä ja sitten miten se vastuullisuus näkyy meidän tekemisessä. No, onko vastuullisuus tärkeä, jos mä aloitan siitä? Mä sanoisin, että vastuullisuus ei ole tärkeää. Vastuullisuus on kriittisen tärkeää tai kriittistä ehkä. Ja se on niinku, perusedellytys ja hygieniatekijä monessa kohtaa, mutta myöskin voi olla kilpailuedun lähde. Ja se on niin kuin tärkeää, että me tuodaan se triple bottom line, people, planet and profit ajattelu siihen kaikkeen tekemiseen. Niin kuin yksi hyvä kollegani tässä on suomentanut meille, me puhutaan porukka, planeetta ja pätäkkä on niin kuin tämä meidän versio aiheesta. Miten tuodaan sitä niin kuin siihen arkeen ja se on niin kuin, esimerkiksi me tehdään jokaiselle kategorialle ja brändille joka vuosi näitä liiketoimintasuunnitelmia, niin vastuullisuus on niissä jokaisessa niin kuin olennainen osa. Että se pitää rakentaa siihen arkeen että se ei voi olla mikään erillinen ja nyt puhuttiin sitä, että ei voi olla päälle liimattu, vaan niin kuin kuva joku otetaan jostain. Niin. Että yksi sellainen vastuullisuusasia, mistä mä oon itse hirveän ylpeä nyt viime vuodelta. Meillä on tuo meidän vastuullisuusakatemia. Meitä on nyt 450 ihmistä Suomessa. Ja on tärkeää, että niin kuin Orkla Suomen organisaatiossa ja me lisätään sitä meidän omaa ymmärrystä laajalti organisaatiossa, että me voidaan puhua niistä asioista järkevästi ja viedä niitä eteenpäin. Ja, meidän tästä suurin osa, me ei ole ihan kaikkia saatu vielä mukaan, mutta noin 85% ihmisistä suorittanut vastuullisuusakatemian keskimääräinen aika, joka siihen on käytetty yli 25 tuntia per henkilö, ja vain opiskelemaan vastuullisuuden perusasioita, jotta me luodaan edellytyksiä, että me voidaan niitä niin kuin, nitoa siihen ja viedä sitä bisnestä. Niin siitä mä oon esimerkiksi tosi tyytyväinen, että se nostaa sitä niin perustasoa ja tekemistä ja luo edellytyksiä sinne tulevaisuuteen. Hyvä. Vastasinko yhtään kysymykseen? Vastasit kyllä. Meillä alkaa aika loppumaan. Onko jotain, mitä sä aiot tehdä eri tavalla sun arjessa nyt tämän aamun Annin perusteella? Joko kysymys. Töissä tai yksityishenkilönä? Ainakin kiinnittää huomiota tuohon töissä liittyen tuon greenwashing riskiin, koska se mikä pisti tutkimuksissa silmään myöskin, että ihmisiä ohjaa hirveän paljon se vastuullisuusmielikuva, mutta faktoja ei ole ja niitä ei välttämättä halutakaan sinne niin kuin häiritsemään. Että se greenwashing riski ja sit se on ainakin sellainen, mihin uskon aion kiinnittää huomiota. Tulisi ehkä ekana mieleen. Hyvä. Kiitos. Kiitos sulle ja kiitoksia kaikille. On ollut tosi ihanaa olla, että olette täällä taas. Hyvä ja kiitos. Ihanaa, kun täällä oli sali täynnä. Kiitos sinne linjojen päähän. Mä en nyt tiedä edes kuinka monta teitä siellä on. Mutta 130. No se on mun mielestä hyvä luku. Kiitos kaikille osallistumisesta ja toivon mukaan tavataan sekä teitä, jotka on siellä, mutta myös teitä tämän tärkeän teeman tiimoilta myös jatkossa. Hyvää viikonloppua kaikille. Kiitos.